Tässä olisi luvassa jälleen vähän raktoriaiheesta videot, että mä ostin Tobi Brownin uudet pikaliittimet nänneeneen päivinneen, kun mä otin damakea, kun isukki putkipihelle ne repii. Tässä on vanaha ja siellä on se tiivistekki tuolla, niin se ei mitään maksa tuolla liikapaneen. Tässä on toinen. Tää taitaa olla alakuperäinen tämä isompi. Oikein se on vähän, että mä en oikein meinaa liikkua. Ja sitten kun tuo nänni on tuolta kulunut, niin se ei aukia tarpeeksi. Se, tai ainakin mä toivon, että se nyt on siinä se, mikä mä oon siihen nyt aika lailla kaikki muut jo vaihtanut. Näiden tilalle siis tulee nämä kaksi. Ja nyt ensimmäiseksi niin mä kiristän nämä momenttihin ja sitten mä käyn laittamassa nämä tuonne raktorin päähän kiinni. Eli laitetaanpas täältä GoPro kamerat eli vai miten se joku sanookaan joskus aikana. Sisät. Joo, kun on putki. Mihin siinä pysyy, kun ei ruveta riehumaan? Niin, mitenhän mennään tämä kiristäisi nyt sille, että tuo ei hajua koko paska, jos se vaikka laittaisi tuosta, niin se ei ota nyt mihinkään muuhun, ei tuohon jenkahakaan mihinkään. Sen verran, että se pysyy siinä ja katsotaan sitten asianmukainen avain. Voisiko se olla 2-4? Mä oon värkännyt kaenta vaikka kuinka paljon ja mulla ei ole vieläkään kunnollista silmää. Millisilmää, että näkee että minkä kokoinen avain on mikä. Se on jo liian hirviä. Sosikohan mä tuohon järjestelmään alkuperäisen varassa. Mitä minä niin on varattelissa. Onpas harvinaisen epäkielinen avain. Mulla on katsota sitä vähän toimittaa. Lappasä. Pyrkästään kuivaksi. Siis pitää noin käsin pyörittää. Jaa, mulla on liian isot leuat tällä ei saa muuta kuin hajalle. Klaas piirustuspöydä. Jo kerran vuosisajassa, kun täällä tarvitaan näin isoja avaimia. 2-6. Ei vittu, sun 2-7. Sinä. Siellä oli 2-7. Mä joku reenoa välläkän kanssa tätä vastaan. Ja sitten on väliä kuin hullun kyrkki. Tää vittu. Onko tuota vittu rälläkällä iso? Ei tuo ainakaan näytä semmoiselta. Se on sisottu. Se on jos miljoona piitä. Onko tää se leuka liian iso? On. Perhän kun tuossa on syvempi kohta. Meidän vihtis upous ja liittimiä raiskata tuota putkipiheellä.
joku ihme. Videokuvaus pysähtynyt ja onneksi ei hajonnut mitään. Hyvä. Puhelimen magneetit kyllä otti vähän se paskaa maasta. Nyt on neitseellinen sovitus, mutta mä sitä tarkoitin, että kun tuossa on tuommoiset syvennetyt nuo tuota, niin kuinkahan kovahan momenttiin se väännetään. Neljähkö momentti. Kiristetään, jos rupeaa vuotamaan. Ei, vielä pitää löystää. Kääntää mahalla. Nui. Se on valmis. Ei tiputeta. Väännetä putkia ovaaliksi. Mä oon niin paljon hajottanut kaikkea mahdollista, että tiiä, väännetäänkö tää samanlaiseen. Kun siinä on tuota tommonen pyöriä rikka välissä ja siinä on semmonen O-rengas tiiviste systeemi härdelli. Semmonen, mitä ei halua tuota niin hajottaa puristamalla sitä paskaksi tai näin. Otetaanpas nämä ja otetaan tämä unelmieni lista mukaan. Siinä muuten mä testasin tuota, mä siinä meidän koko suku kävi kokeilemassa. Kaikki saa yhden pultin irrottaa ja ruuvata takas kiinni. Hyvinhän nämä on ollut 10 vuotta, olisiko ollut tuossa paikoillaan. Ja hyvin se on, se on vaan. Mä äkkiä, tein äkkiä hyvää, otin tommosen jonkun vesijohtoputki mööpeli ja hitsasin vaan siihen kiinni tommosen letkuliittimen, mutta se on liian pientä tämmönen letku, se pitäis olla jytkympää letkua. Taavetti on täällä. Ovet ja ikkunat auki. Onks täällä? Mä pelkään, että kopiaan mun koppi ruostuu, kun siellä on kaikki auki. Ja vielä jos joku ei tiedä, niin täällä on tosiaankin tätä ruostepaskaa. Se on hyvä, kun Taavetti saa, niin se on tuo hydrauliikka tai nostolaitteiden laskunopeuden säin tuolla, niin ennen mä piti aina hytistä nousta pois. Nyt kun tuossa on noin iso reikästä, on tuosta reiästä pyörittellä. Edistystä. Olisiko täällä joku hygieniataso, mihin mä olisin tänne laittaa? Nui. Joo, sitten pyritämme tämän tuosta. Otetaanpas puhelin väliaikaisesti vaikka siihen ja tämä tonne nuija vähän se jengalle alkua. Tämän mä kyllä tein kaksinkäsin, että mä vahingossa alkaa hydeliitintä tiputa tonne hiekkahan ja näin poispäin. Se voisi olla ikävää. Mm.
saapuva puhelu NHL:n hylkäämään.